Huomenta. Näetkö jotain unta? Muistatko, mikä päivä tänään? Tänään mennään sairaalaan. En ole sairas. No onneksi et oo. Se voisi estää operaatio. Annetaanko kuitenkin lääkärin päättää, että ootko sä terve vai et? Mun sydän on ihan hyvä. Puepas päälle, niin lähdetään. Mitä? Hyvä, kun huomasit. Vaatteet päälle. Mikä on? Kuulta, mikä on? Pelottaako sinua? Jännittää. Muakin jännittää. Enemmän kuin lintsillä. Ai niin paljon. Mua ei jännittänyt lintsillä ollenkaan. No, ei se voi jännittää, kun et sä edes käy niissä laitteissa. Se on kyllä totta, mutta on se aattaran syöminenkin kuule joskus aika jännittävää. Mut hei, iskä menee nyt käymään vähän töissä, mutta mä tuun sit iltapäivällä. No, on reippaana. Soittakaa, jos on jotain. Joo. Heippa. No niin, päivää. Päivää. Moikka, Amanda. Mitäs sulle kuuluu? Mua jännittää. No niin, jännittää joo. Tiedätkö sä, minkä takia sä olet tänään tullut tänne? Mut leikataan. Joo. Sulle tehdään huomenna se sydämen korjausleikkaus. Tänään otetaan tutkimuksia ja sä pääset vähän tutustumaankin tonne osastolle. Lääkäri tutkii sinut ja sitten sä pääsetkin isi ja äitin kanssa takaisin kotiin nukkumaan yöksi. Tuut sitten aamulla takaisin leikkaukseen. Kuulit sen? Ei tarvitse jäädä vielä yöksi tänään. Mutta tiedätkö mitä? Nyt laitetaan sulle semmoiset taikarasvat. Ettei sitten satu, kun niitä verinäytteitä otetaan. Noin. Otetaanpas ensin se sun taikarasva sieltä pois. Sitten laitetaan tämmönen kiristysside, että saadaan sitten helpommin otettua se verikoe. Ihan pikkusen kiristää. Aika monta putkea. Jännittääkö sua? No vähän. Mutta multa se verinäyte otetaan. Niin. Moi kulta. Älä huoli, ei se satu, kun mulla oli ne taikarasvat kädessä. Niin, totta. Tämmöisillä elektrodeilla me mitataan sun sydämen toimintaa. Näitä laitetaan sinun useita kiinni. Paperille tulostuu sitten sun sydämen toimintaa kuvaava käyrä. Tämä ei satu yhtään, mutta sun pitää olla ihan paikallaan pieni hetki. No ne, se oli sitten siinä. Tää ei sattunut yhtään. Niin, tässä sä näet tää sun sydämen. Näet, että se liikkuu tuolla ja siellä miten toi supistuu toi sydän ja sitten miten toi kaikki läpäät. Äiti voi mennä tuohon sermin taakse kuvauksen ajaksi. Okei. Älä nyt, mä oon tuossa sermin takana. Mä en jätä sua, mä oon ihan lähellä koko ajan. Mä voin myös antaa lyijyliivit, niin voit olla kuvauksen aikana vieressäkin. Kuulit sen? Okei.
Kiitos. Sitten kun ollaan otettu kuva, niin mennään syömään jotain välipalaa. Sulla on varmaan tosi kova nälkä. Mä vähän arvelinkin. Äiti, miksi mä oon viallinen? Mistä sä oot tommoista nyt saanut päähäsi? Onks mä tehnyt jotain väärin? Kulta, sä et oo viallinen ja sä et oo tehnyt mitään väärin, okei? Okay? Mut miksi? Amanda rakas, kukaan meistä ei ole täydellinen ja kaikki meitä pitää korjalla jossakin vaiheessa elämää. Toisia heti syntymän jälkeen, toisia paljon myöhemmin. Tällaisen korjauksen jälkeen sulla on sit entistä vahvempi sydän, että sä pystyt leikkiä paljon paremmin sun juttuja ja kaikkea. Eikö se ole hieno asia? Morjentes. Saanko mäkin banaani? Pitkänen, Amanda. Ei enää. Epäreiluu. Moi, mä oon Tiina. Mä oon sairaanhoitajana täällä teho-osastolla, jonne sä tuut sit leikkauksen jälkeen. Sä tuut tänne unessa ja sit kun sä herät, niin me otetaan heti sulta semmonen putki pois suusta. Haluatko sä katsoa, minkälaista meillä täällä teho-osastolla on? Eli tässä huoneessa on monta lasta samaan aikaan. Täällä on paljon monitoreita, jotka piippaa ja pitää kovaa ääntä, mutta niistä ei kannata huolestua. Ne valvoo sun vointia ja katsotaan niistä, että sulla on kaikki hyvin. Ja tosiaan siinä on koko ajan hoitaja sun vierellä, kun sä oot siinä. Ja äiti ja isi pääsee monta kertaa päivässä vierailemaan sun luona täällä teholla. Kaikki menee varmasti hienosti. Mitä sä piirrät? Tässä on mun äiti, isi ja minä. Me ollaan puistossa. Mikä sun nimi on? Tomi. Mä oon Amanda. Mä tulin leikkaukseen. Iskä sanoi, että mä tulin vuosihuoltoon niin kuin meidän auto. Piirtääks? Pitäisikö sun mennä lepäämään? Tai kahvilaan? Mä jää hyvin kattoo Amanda. Eikö mä ihan ok? Oikeesti? Joo. Kahvi? Ehkä kahvi. Odotus. Tuolla on hyvin. Onko sullakin reikä sydämessä? Mulla on. Ei kun mulla on jotain kirjaimia niinku VDS, sellainen sitten PS, mutta mä en tiedä miten sydämessä voi olla kirjaimia. Tästä ei sit kerrota kenellekään. No niin. Terve. Huomenna me korjataan sun sydän. Sattuuko se? Ei se satu. Sut nukutetaan ja sä nukut koko toimenpiteen ajan. Ja kun sä herät, sä oot teho-osastolla ja sulta tulee semmoinen putki kurkusta. Ja sulla on haava tässä keskellä edessä ja alhaalta tulee muutama letku.
Jos sulla on kipuja, niin sä pyydät kipulääkettä henkilökunnalta. He antaa. He osaa tulkita sua, vaikka sulla on se putki kurkussa. He pitää susta hyvää huolta siellä. Ja sen jälkeen, kun sä oot siellä toipunut ja jaksat hengittää hyvin ja ottaa niin kuin tolkuilas, niin sut siirretään tänne osastolle. Osaatko sä korjata sydämen? Meidän porukka on hyvä korjaa sydämiä. Sä et ole ensimmäinen lapsi, mitä me hoidetaan. Ai, sulla on tämmönen vika. Tää voi olla vähän vaikeampi, mutta kyllä siitä hyvä tulee. Sä voit nukkua yössä rauhassa. Ja vanhemmatkin voi nukkua ensi yö rauhassa. Hyvä. Mutta me nähdään huomenna. Moikka. Moi moi. Moikka, kiitos. Olkaa hyvä. Herätys! Tänään on iso päivä, meillä on hyvin aikaa ehtiä perille. Jori, metsä katsoa, onko Amanda herännyt? Amanda. Mitäs nyt tehdään, kun täällä on pelkät jalat? Mä haluan herra Hirmusen mukaan. Totta kai. Moi, huomenta. Sitten alkaisi olla aika lähteä leikkaussaliin pian. Onko sulla jotain mielessä? Mulla on nälkä. Amanda ei syönyt mitään eilisen illan jälkeen. Hyvä, ihan niin kuin pitikin. Missä herra Hirmunen on? Herra Hirmunen voi tulla sun mukaan. Silläkin on hirmuinen nälkä. Mutta hei, mitä jos tilattais pizzaa sitten sen jälkeen, kun sä pääsit täältä? Tai mentäis pizzalle? Sitten otettaisiin tämmönen esilääke. Tämän kanssa saat hörpätä ihan pikkutilkan vettä. Noin, se auttaa jännitykseen. No, kiitos. Sitten laitetaan tämmönen sormeen. Noin. Sitten olisikin aika sanoa heipat isille ja äitille. Tuu tänne. Äiti, älä jätä mua. Mä en voi tulla sinne mukaan, mutta äiti on ihan tässä vieressä, ok? Otan sä äidin reipas tyttö. Iskäkin on äidin reipas tyttö. Ei kun, otan sä iskän reipas tyttö. Hyvä. Voit laittaa vaikka pää jo tyynyyn ja mä tulen ihan pian takaisin. Okei.